Tervetulleita ystäväni tänne Ähtäriille. Tämä on hyvä paikka pitää kokouksia. Täällä tulee ihmisiä uskoon, paranee, vapautuu. Halleluja. Jeesus toimii. Amen. Amen. Niin se vaan on. Joo. Ja kiitos. Nämä ihanat ystävät Sarita, Orava ja ja Petri Lakaniemi. Eikö ole kauheaa? Mä haluan miten muille ylistää Jeesus. Hän on ylistyksen alka. Silloin katkee kahdeita, kun me ylistämme. Halleluja. Amen. Mä tässä ihan jonkun sanon viime kerralla, kun oltiin täällä tuli uskoon, muistaakseni kaksi ystävää. Ja vapautui moni erilaisista sairauksista. Ja se, että ystävät, rakkaat, meidän tulee kertoa niistä, mitä Jeesus teki. Eikä pantata itselle tänne, että ja minä en nyt puhu tästä mitään, vaan niistä tulee kertoa. Amen. Jeesuksen kunniaksi. Amen. Olisiko täällä nyt semmoista ystävää, joka haluaa kertoa, mitä Jeesus on tehnyt? Ei ole muka ketään, Jeesus on tehnyt mitään. Raija! Siellä, aamen! Ole hyvä tullut. Ja hän on meidän kanssamme joka paikka, eikä vaan todeta. Emme ole yksin, en ole ahdistuksen kanssa, en suvun kanssa, eikä ikään kanssa, vaan hän on luonut olla meidän kanssamme joka paikka. Aina maailman loppuun asti. On turvallista, on valtava vie. Jeesus on meidän kanssa. Halleluja. Ole Herra ylistetty, ole Herra kiitos. Kiitos Jeesus meidän voimassa. Kiitos Herra, että sinä olet vuorottanut pyhäkaulimmaksi meidän syntiemme tähden, Herra, Golgatan ristiin. Ja rangaistus oli Herra sinun päälläsi, että meillä rauha olisi, ja sinun haavaasi kautta me olemme pahkaneet. Ja kiitos Herra, että me saamme kuuluttaa ja tajuttaa, että Herra, sinä pahkaneet, sinä annat synteillä anteeksi. Kiitos Herra, että sinä et kulje kenenkään ohitse. Sä olet valtava Jeesus. Sä rakastat jokaista. Sinun rakkaudesi yltää aina katuosta vastaan. Ei ole niin kurja, ei ole niin käyty, ei niin häväistettyä ihmisten vuoksi se Herra et tuli. Kiitos Jeesus siitä. Ja kiitos Herra, että sinä todella rakastat jokaista luottavaksi, joka sä olet luovut tähän maailmaan. Samaisen maan saakka Herra sinä rakastat. Sinä havaitat Herra kohdallaan Herra jokaista. Kiitos ylistystä, kunnianhimoisesti. Mutta viime sunnuntaina kuuntelin kansanlähetyksen, oliko Raamattuseuran Jumalan palvelusta teistä. Ja valtavasti Jumalan henki yllätti minut siunauksen. Valtava siunaus. Aivan ihan yhdessä tuota, mutta yksi kaksi vaan tuli sieltä. Ja Herra lohdutti, ja Herra vahvisti. Niin, on monta kertaa niin alaspäin. Niin tuntuu, että olen hyljätty. Kukaan ei välitä. Mutta Jeesus välittää. Halleluja, hän ei voi yhdenkään olla. Halleluja. On ihan mennä maata ja siunata itsensä ja rukoilla ja siunata sukulaiset, ystävät ja lapset kaikki. Ja siunata koko uskovien piiriä ja yhteiskunta kaikissa, missä kokoontaa. Saanko Herra siunata tämän? Olin ajatellut sellaista, että oli paljon hyviä Raamatun kohtia mun mielessä, ja mä
ajattelin, että mun herra nyt anneta ystävän ruveta puhumaan. Ja sanoin, että koska mä poimin vastaan voimaa, minä herran puhun, että se tulee eteen. Että Jeesus elää. Hän elää muunkin sydämissä. Amen. Halleluja. Kiitos Maija. Joo. Ja herran kunniaksi tässä vielä kerran viikko sitten ystäväiltana, kun olin siellä Huhtomäki-salilla Alavudella, niin siellä jättäytyi 3 ystävää Jeesukselle. Ja 2, kun tämä Patrikin tiimi, kuoli tämä Patrik Tiainen viikko sitten Alavudella, niin hänellä oli tiimi mukana. Ja näitä tiimiläisiä oli kadulla sitten evankelioimassa, niin siellä myös 2 uskoa. Ja se on herran työ, mutta tämä vaatii sydämiä, ketkä lähtee. Kelle aito vieri? Viemään iloa sanomaan Jeesuksesta. Mulla on yksi jae täällä. Kuka muistaa, mitä tässä sanotaan? 1. Korintolaiskirje 4:20. Nyt Raamattu esiin. Joo, aivan, joo. Näin on. Eli sillä Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan missä? Vielä kovemmin. Amen. Voimassa. Me tarvitaan tätä voimaa. Ja Herralla on yllin kyllin antaa sitä voimaa. Meidän vaan tulee olla vastaanottavaiset. Hän antaa voiman lähteä. Hän vaikuttaa. Amen. Joo, eli tässä tuli lukoustakin jo rajan kautta ja mä annan nyt näille Sarikalle ja Budille ja Petrille. Nyt saatte viiä tästä ihan illan loppuun asti, niin kuin tämä henki on. Joo. Amen. Herranen kaikkea. Se on niin totta, kun sanotaan, että se 2 tai 3 kokoontuu Jeesus sinun nimessäsi, sinä olet. Heidän kanssaan siellä. Herra, meitä on täällä monta. Herra, kiitos siitä, että tänä maanantaina me ollaan sitä ähtäkkä urheiluttavamme. Herra, meillä on pyhä etuoikeus vielä täällä Suomen maassa kokoontua. Meillä on vielä kokoontumisvapaus ja julistaa sanaa ja rukoilla ääneen ja ylistää Herra sinua. Herra, sä sanot myös sanassa, että ylistäkää joka tilassa ja olkaa aina iloiset. Iloitkaa aina, Herra, sä sanot. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Siinä on valtava, se on niin kuin, miksi sä takaa systävä, mä puhun sun sydämelle niitä uskon sanoja tässä tällä hetkellä. Että jos on tällä hetkellä ahdingossa ja hengessä alaspainettu, silloin kun sä pystyt katsomaan oman ahdistuksesi yläpuolelle Kristukseen, sun uskon alkaja ja täyttäjä, ja tiedätkö sä uskon teko, että sä ylistät häntä, olisi elämän tilanne mikä tahansa. Koska se kertoo siitä, että sä luotat häneen. Sun luottamuksessa elämässä on hänessä. Kuka tietää parhaiten sun elämän tilanteen? Kuka tietää sun sydän sulun tai ahdistuksen tai taistelut, missä sä oot meidän vapahtaja Jeesus Kristus? Ja se on syy iloita aina, että missään ahdistuksessa, missään vainoissa tai missään, me ei olla yksin. Sä et ole yksin. Meillä on siellä aina kuolema voittanut Jeesus Kristus meissä. Meillä on valtava. Amen. Me lähdetään laulamaan tällainen laulu, ei Herra on suurempaa. Ei ole mitään suurempaa. Ei mitään muuta nimeä ei suurempaa mainittu kuin Jeesus Kristus. Ei ylhäällä taivaassa eikä alhaalla maan päällä. Ja sen nimen alla on alistettu kaikki vallat ja voimat, jotka mainitaan tässä tulevassa maailmassa. Ja sen nimi on uskottu niiden huulten hedelmäksi, jotka ovat elämänsä antaneet hänelle. Amen. Te olette Jumalan pyhä kansa täällä tänä iltana, kun ollaan tämä yhteyden ähtäri ohjelmatavalle. Te olette Jumalan pyhiä.
Minä kutsun teitä pyhiksi sen takia, että jos olet antanut elämäsi Jeesukselle, Kristukselle ja sun synnit on sovitettu Golgatan veressä, niin Raamattu sanoo, että sinä olet pyhä. Aamen. Sairaat jo saavat terveyden,